Moi! Tänään terottaa vähän erikoisempi terä. Itse asiassa ei ole itsellekään tullut tovin mieleen, että pitäisi terottaa, ja veikkaan, että aika monella on nämä terät tylsänä. Eli me puhutaan nyt tästä Philipsin kolmiteräisestä tämmöistä pyörivästä partakoneesta. Mä en ole itse asiassa käyttänyt nyt Philipsia niin kovinkaan paljon viimeisten 2-3 vuoden aikana, että on antanut parran kasvaa, niin kuin tälläkin hetkellä on, ja vetelen sitten partahöylällä, ja partaveistä sitten olen tässä opetellut käyttämään. Monihan voisi sanoa, että tämähän on ihan turha terotettavaa, eli noita vaihtoteriä saa aika halvalla, ei kovin montaa euroa maksaa, en nyt katsonut paljon niiden hinta on, mutta koneitahan, malleja on vuosien saatossa tullut monta, ja tämä munkin kone on itse asiassa niin kuin vanha, en edes tiedä kuinka vanha, ja kieltämättä nämähän on aivan umpitylsät nämä terät, ja kun testaa, niin ei varmasti leikkaa niin hyvin kuin aikanaan uutena on leikannut. Kävin tietysti netin syövereistä katsomassa, että miten näitä porukat terottelee, niin siellähän löytyi mielenkiintoisia tapoja ihan hammastahnasta lähtien. No, mutta hiemokiviähän mä täällä käytän, niin kokeillaanpas, miten se onnistuu. Ja nyt sitten sanon heti tähän alkuun niin kuin semmoisen varoituksen sanan, eli näissä terissä se terotusvara on todella pieni, eli näitä ei hinkata sitten niin kuin samaan tahtiin kuin jotain veitsiä, vaan siis nämä on niin kuin muutamien sekuntien, maks 10 sekunnin pyörittely kiven pinnalla, ja 2 eri karkeutta mä tähän suosittelen, eli ei mennä edes sinne tosi kroviin päähän, vaan tonnikivi siihen alkuun ja sitten joku 3 tonninen, 6 tonninen siihen päälle, niin hoitaa vallan mainiosti sitten homman. No moni tietää, että miten tämä aukeaa, koska tätä voi puhdistaa, ja nyt täytyy sanoa, että en minäkään ollut noita teriä tuolta poistanut ennen eilistä päivää, kun lähdin tätä niin kuin vähän katsoa, että miten tämä homma oikein toimii. Itse tämä terottaminenhan on niin kuin hyvin samanlaista kuin trimmerin, klipperin terien terottaminen, mutta nämä pitää ne terät saada täältä vielä irti. Eri Philipsin malleissa on hiukan erilainen tämä kiinnitys näillä terillä, ja mulla on tässä tämmöiset nuolet näkyy tuossa keskirattaassa, eli kun mä kierrän siihen suuntaan, niin mulla lähtee tavallaan niin kuin tämä pitokappale, joka pitää tavallaan noita teriä paikallaan, niin pois. Ja sitten ne terät on tuolla kopassa. Mä voin ottaa itse asiassa kokonaan tämän etukappaleen irti. Ja täällä mulla nämä on irtonaisena. Tiedän, että jossain mallissa tuossa on vielä semmoinen pidike, joka pitää ne paikallaan. Mutta mulla nämä lähtee nämä terät ihan täältä niin kaatamalla pois. Ja nämä tavalliset, nämä suojakupit, näähän menee vain yhteen suuntaan tuonne paikalle, että niitä ei voi niinku väärin asentaa. Tässä yhteydessä luonnollisesti kaikki on niinku puhdistettavissa, niin ne on hyvä niinku puhdistaa. Teräthän on niinku tämän näköisiä, onko se niinku 9 noita väkäsiä, ja sehän on periaatteessa niinku flätti, niin siitä heti ymmärtää, miten se kyllä terotetaan. Sitä huomaa kyllä rakenteesta, että tässä ei terotusvaraa kovin paljon ole, ja just siihen se mun varoitus sitten meneekin, että älä yliterota, koska sitten se ei kyllä leikkaa enää hyvin. Luonnollisesti peruskynsivinkki, niin tällä terällä voi kynteen ottaa. No kyllä tämä mulla itse asiassa tarraa jopa vähän tuohon kynteen kiinni, että ei niin kuin aivan loppu ole vielä mun tapauksessa tämä. Tuolla kun laittaa ihan lappeelleen, niin luistaa, sitten kun laittaa jyrkempään kulmaan, niin ottaa kyllä kiinni. Mä päätin valita nyt kiviksi nämä Shaptonin lasikivet, eli mä otin täältä tämän 1 ja 3 tonnisen, ja syy oikeastaan näihin on, että nämähän on äärimmäisen tehokkaita kiviä, toimii metallilla kuin metallilla, ja ennen kaikkea nämä saa niin kuin pidettyä pitkään tasaisena, ja se on tässä nyt se yksi tärkein asia. Eli huolehdi, että tasoitat tämän pinnan. Mä käytän itse asiassa näitä Shaptonin lasikiviä ja tätä Rockstaria hyvin paljon juuri oikeastaan trimmereiden ja klipperin terien terottamisessa, ja nythän tässä on tämä ihan sama periaate. Nämä kivethän käyttää vettä niin kuin aivan älyttömän vähän loppujen lopuksi. Sähän voisit vaikka suihkuttaa tähän suihkutuspullosta vettä. Mä tiedän, moni mun asiakas sitä käyttää, mutta mulla nyt se metodi ei ole käytössä, kun mulla on vähän tapana olla täällä lotrata enemmän vesien kanssa. Ja niin ei muuta kuin ruvetaan hommiin, eli mä otan nyt täältä terän tuohon noin sormen alle. Mulla on se tonnikivi tässä, tarkistetaan, 3 tonnia on tuolla.
Ja nyt sitten, koska sitä terotusvaraa ei ole kovin paljon, niin ei tässä nyt ruveta niin kuin minuuttia niin kuin terottelemaan. Eli kyllä mä niin kuin teen silleen, että max about se 10 sekuntia. Tuosta voisi lähteä tietysti mikroskoopilla tutkimaan, että paljonko se siitä otti, mikä oli sen vaikutus ja näin päin pois, mutta tämä on nyt vähän semmoinen kokeile, erehdy, opettele tyylinen tapa. Ja sitten vaan seuraava. Vähän ikävää ääntä pitää tuossa. Mutta selkeästi tavaraa tuohon irtoaa, koska muuttuu niin kuin pinnan väri, eli tehtävänsä kivi tekee. Ja sitten viimeinen terä. Kyllä se mun mielestä niin kuin kiillottu selkeästi tuosta nuo kärkipäät. Tässä ei nyt kameralle sitä pääse oikeastaan näyttämään. Sitten vaan 3 tonniskiveä pintaan. Eli taas muistutan, tasota kivi. Mä tasotin ne just ennen kuin rupesin tähän hommaan. No täältä kuuluu jo 3 tonnisesta vähän tämmöinen mukavampi ääni. Mulla nyt löytyy näitä kiviä nyt sitten 16 tonniseen saakka ja ehkä mä tähän nyt voisin vielä 6 tonnisen lisätä perään, niin sitten olisi ainakin viimeistely tehty. Yllättävän hyvin niin kuin väriä ottaa tähän pintaan, eli metallia irtoaa myös tällä 3 tonnisella. No niin, vielä kerta kielon päälle ja hain sen 6 tonnisen tuolta. Pyyhkäsin siihen puhtaan pinnan. Oli jäänyt näköjään viime viikon terotusten jäljiltä. Likaiseksi. Vähän mä lisään kyllä vettä. Noin. Ja aina niin kuin sanotaan, että trimmerin ja klipperin terien terotuksessa se yksi avainasia on siihen onnistumiseen, että poistaa se kierre sitten jollain harjalla. Ja mä sitten tätä tässä tutkin eilen ja totesin, että mä en nyt tänne rupea harjausta tekemään. Että niin, tuo terän muoto on semmoinen, että en tiedä oikein, että onnistunko mä harjaamaan oikein sitä. Mutta eihän te auta muuta kuin kasata, kattoo, saadaanko me tää toimimaan. Teräkupit tai miksikä näitä nyt sitten sanottaisiin, nämä menee vaan yhteen suuntaan tänne. Siinä on tommoset väkäset tässä, niin kun aikansa sitä pyörittelee, niin kyllä sen sitten saa siihen tiputettua. Noin. Ja sitten vaan terät perään. Näin. Ja sitten tämänkään ei saako yhdellä tavalla. Ja sitten tuossa keskellä mulla on tuonne nuoli, eli mä käännän sitä niin kuin vastapäivään. Ja nyt se on niin kuin paikallaan ja täältä voi kokeilla, että tämä jousto toimii. Eli ei sinällään mitään ihmeellistä. Noin, sinne meni. Hyvä. Mulla katkaisi ja kiukutellut tässä tovin, että en tiedä onko tämä muutenkin vähän elämän kaarensa lopussa, mutta tulipahan terät terotettua. Ei muuta kuin ruvetaan testaamaan. Okei, tuonne pidempään karvaa ottaa kyllä tosi hyvin. Joo, eihän tässä ole niinku mitään ongelmaa. Kyllä joo, reippaasti parempi, eli ehdottomasti suosittelen. Eli jos sulta löytyy Philipsi ja oot sillä jo jonkun vuoden ajellut, niin ei muuta kuin hiomakiville käyttöön. Kiitos, moi!